Ja mitähän sille tuli talven aikana tehtyä? Käydäänkö vähän katsomassa? Otetaan nyt ainakin ensiksi nämä muovit pois. Ne on vähän pölynsuojana ollut. Eli mä maalasin siitä etulokasuojat, etuspoilerin, molemmat ovet. Sitten tonne lokasuojan kohtaan oli vähän kivet hakannut, niin ne on maalattu. No niin, kokeillaan avata se, mille se näyttää. Sitten käytetään tällaista terää. Vähän joutui korjaamaan myös ruostetta. Etulokasuojan sisälokasuojassa niin oli päässyt massan alle vesi. Mä putsasin ne ja vedin pellille ja epoksi päälle. Sama tilanne oli apukuskin kynnyksessä, mutta ne on kaikki nyt paikattu ja korjattu. Maalipintaa siitä on niinku kylistä parannettu, että mä mattasin vesihiekkapaperilla ja myllytin ne. Samalla mä myllytin noin kaikki maalatut pinnat, että saatiin niistä roskat pois. Hetken päästä nähdään, kun viedään se ammattilaiselle, että kuinka tee se itsemies on onnistunut myllytyksessä. Todennäköisesti Kristianin mielestä huonosti. Sitten siihen on asennettu alustavalot, niissä on vielä vähän sähköt kesken. Niitä pystyy kännykällä ohjaamaan värimaailmaan, mutta ehkä ne palaa enimmäkseen punaisena. Tein tämmöiset listat, jotka tulee tänne astinlautojen alle 2 ruuvilla kiinni. Eteenpäin on sitten tonne akseliin kiinnitetty tommonen 45 asteen kulmasole. Sitten on asennettu uudet engelaissit molemmin puolin, kun niissä oli mennyt vähän ledejä rikki. Tapio taas kiittää mua, kun se tekee mulle kuplaan sähköjä. Tapio taas ihana asennusasento keski-ikäiselle miehelle. Ei ole vielä aloitettukaan ja selkään sattuu. Sattuuko, Tapio? Vähän. Ei enää niin pahasti kuin 30 sekuntia sitten. Sähköhärveleitä on lisätty, eli lämmönsäätö toimii nykyään sähköisesti. Sitten sinne tulee vähän latauspisteitä ja tähän etupellin alle valoa, että jos tulee ongelmia, niin näkee sitten pimeässäkin paikantaa. Väliaikainen nopeusmittari asennettu. Mulla on tarkoitus ostaa tonne semmonen digitaalinen GPS-mittari tuon alkuperäisen nopeusmittarin tilalle.
kylkilistoihin vedetään uusi maalikerros ja se menee nyt kiillotukseen ammattilaiselle, niin se on parempi, että ne listat on pois tällä erää. Kuskin ovesta korjattiin saranat, kun ne oli vähän väljät. Keskikonsuliin on tehty muottipahvista, että se valmistuu tässä keväällä, että siihen saadaan vähän katkaisijoita ja mittareita mahdollisesti. Tästä hetken päästä lähdetään tuohon kaverin firmalle, niin katsotaan, että Kristian rupeaa sitä kiillottelemaan. Ja samalla kuullaan vähän kommenttia, että miten se itsemies on tyrinyt myllytyksessä. Katsotaan, mikä Kristian